Koska ryhmässä ajetaan lähekkäin, näkyvyys eteenpäin on rajoittunut. Onkin jokaisen velvollisuus varoittaa reitillä olevista esteistä, kuopista ja vastaantulijoista. Näistä välitetään tietoa taaksepäin käsimerkeillä, jotka jokainen toistaa. Myös käännökset ja hidastukset tai pysähdykset ilmoitetaan käsimerkeillä. Tarvittaessa käsimerkkiä tehostetaan tai se korvataan kokonaan huudolla. Ryhmässä ajamisesta tulee paitsi turvallisempaa, myös mukavampaa, kun voi luottaa kanssaajajiin. Yleisimpiä käsimerkkejä ovat kääntyminen, pysähtyminen, hidastus ja kääntyminen, railot tiessä, kuopat tiessä, hiekkaa, töyssyjä, kaivon kansi sekä vastaantulija tai muu este.